Todi, nyt tulee pitkää pätkää. Pitkää pätkää väkisinkin, ei auta mikään. Nostamme vanhan ulos ja toista tilalle. Auto pörrää tuo pihas. Niin katsotaan kuinka kauan tässä menee. Touhu tässä. Tehdään kylmä. Kylmä siellä vaan tuo ulko. Ottaa liinoja irti. Toiset laitteet, että saadaan sitten mahdollisimman lyhyellä oven aukaisu hajalla. Mitä se ulko mahtaa olla? Niin myö oli jotain kahta yhtä kahta kahta ja ei siellä varmaan nyttenkään paljon 20 puutu. Niin. Saa tuolta noin seuraavan laitteen niin köytöksen irti, niin tarvitsisi muutama toikea kautta tuohon pihalle ja lavalta seuraa tuohon. Tonne noin. Mistä mä olin? Katsotaan kohta sitä. Kyllä se sitten rupesi siellä kiimään.
Siinä paikoille pois.
materiaalia. Umpirautta. Thank you.
moottori ja toi tekee niinku korkeutta. On se kyllä aika lailla nykyaikaisen näköinen entinen keksintö. Yövalokin on suhteen ja pimasti.
Ai, klukki pari, mikä lavaa, missä on nelileukapakka, semmoinen levypakka, missä on niinku hahlo eri suuntiin ja sit jotain teriä. Tohon kiskoille se vielä ne kannatin kehät. Toinen on semmoinen, missä on kaksi niinku tuki takana ja ylhäällä ja sit on toinen semmoinen kolmileuka, mihin niinku putken ympärille klipsiä tuki. Mitä muuta siellä mahtaa vielä olla, mutta tämmönen tää on toli. Siirretään vielä loput hilppeen, mutta tämä video on varmaan tässä. Jatketaan aiheesta varmaan vielä jossain vaiheessa. Hei!